Joo, ihan suuresti. Onko se ihan vähän? Milloin se on? No kun mä tapaninpäivänä lensin. Siis tuuli lennätti vaan. Ja saa käden päälle. Joo, tää meni sillä tavalla, että meni sormet täältä niinku tiiäksä tänne. Ai. Niinku tänne. Joo. Joo, taas näin. Ja nyt se toimii niin kuin näin, mutta kun mä tällainen ylöspäin, Joo. tää ei käy. Oliko se paketista jotain? Ei, mä kävin lääkärissä, sit otettiin röntgenkuvat ja lääkärin lohduttimaat ja ottaen huomioon sukupuolesi ja ikäsi, uusi hyvässä kunnossa. Okei. Joo. Peitä! Missä se heti? Oi jes. Nyt se on. Vielä yksi pojat. Kerran vielä ja sitten lasku. Mielellään 2. Laskua. Ei, osuma. Siitä. Sitten 14 maalia tehty. Joo. Niin, onko se 7? No eikö se nyt se niin oo? Joo, se pitäisi olla. Niin. Nyt se loppuu. Hei, nyt saa pallon jostain. Niin, mistä sitä saa? Voit jäähallistakin saa. Ai joo. Tehdään nyt vielä yksi. Au! Joo. Nyt, oho. Tää on joukkuepeli, ei yksilölaji. Niin kuin monenlaisia toinen peli on. 5-5. Se on se, kun teillä oli viimeksi. Joo. Eikö se niin ollut? En mä enää muista. Joo, kato kun me tultiin, se alkoi 10:09 se eka peli ja toinen alkoi 9:05. Oi. Nyt on se. Kuvauksia. Aika hyvin saa se kenttä siitä. Alas nyt. Pallo pois! Oi! Ai! Nyt ei taas vaan vielä tehnyt. Me yritettiin muutamaa saada pallon suuntaan otettiin. No mut kun ei vaan tullut. Hei! Täällä. Yes! Rupeeko vähän jo väsymys painaa jalkasi? Minun mielestä mennään nyt kyllä sit jo yliaikaa. Joo, se puoli tuntia Vai Ville! Ah. Koska nyt paikkaa!